Olen Mikko Äijälä ja tällä hetkellä tutkijatohtorina täällä Lapin yliopistolla. Väittelin tuossa viime syksynä sitä rekikoirien ja matkailumaiseman välisestä suhteesta. Nimi on Pikku Antti, tai oikeasti Antti Kotajärvi, mutta kaikki tuntee Pikku Anttina. Minun rooli oli vissiin olla niin sanottu mussari, eli koiranvaliekon kuljettaja suomennettuna. Siis koiranvaliekkosavarin ja muiden eläimillä toteutettujen ohjelmapalveluiden ero on tietysti se, suurin ero on eläinten määrä. Yleensähän siellä ei ole kuin yksi ainoa elukka per perhe. Koirahommissa niitä eläimiä voi olla jopa 8 per perhe. Elävät olennot, ja tässä tapauksessa nyt rekikoirat, niin niillä se toimijuus on jotain semmoista, että se toimija pystyy mukautumaan siihen ympäristöön ja kehittyyn siinä ympäristössään, mikä erottaa elävät olennot sitten objekteista. Mitä nämä koirat olemisellaan ja tekemisellään ja tietysti myös ne rekikoiraoppaat siellä, niin mitä ne tuottaa siihen maisemaan, miten ne tekee sitä maisemaa. Niin moni asia on riippuvainen niistä koirista ja niiden tekemisistä, että miten se homma onnistuu tai epäonnistuu. Liikkuva videoetnografia, niin sehän on, että liikutaan sen tutkimuskohteen mukana, eli just se, että mulla se GoPro toisen, että sä pysyt tai pyrit pysymään mukana siinä liikkeessä. Ja siis etnografiahan on sitä, että sä oot tutkittavien arkipäiväisessä elämässä mukana GoPron kautta, että pääsi tähän tämmöisiin intiimeihin tiloihin, eli sitä lähikuvaa, että kun sulla se GoPro on siinä rinnassa ja sä vaikka esimerkiksi valjastat niitä koiria. Se, että me saatiin 3 eri kameralla samaa hommaa eri kuvakulmista, opettaa todella paljon siitä, että miten koirat käyttäytyy siihen, miten minä reagoin tai teen tai joku muu tekee tai joku toinen koira tekee jotakin, niin näki niitä eri kuvakulmia, näki sen, miten Hanne on nähnyt sen tilanteen, näki sen, miten koirat on nähnyt sen tilanteen, näki sen, miten Mikko on nähnyt sen tilanteen, niin se oli ihan ehdottomasti kaikkein mukavinta ja opettavaisinta siinä samalla. Kamerahan on tavallaan armoton, että se nauhoittaa kaiken. Kun näki jotain, niin ne joko kommentoi toisensa tekemistä, että miksi sä teit nuin, ja ne keskusteli sitten siitä, että miksi tein ja onko toinen toimintatapa parempi. Tuli heillekin uusia asioita, mikä tietysti sitten tutkimuksen näkökulmasta on hyvinkin kiinnostavaa. Ja ilman näitä katselutuokioita niin kaikki tämmöinen olisi jäänyt piiloon, eli mun olisi itse pitänyt yrittää tulkita sitä materiaalia ja ne olisi jäänyt multa piiloon, koska en tunne koiria niin hyvin enkä myöskään tunne mussereita niin hyvin, että olisin voinut tämmöisiä tulkintoja tehdä. Aluemarkkinointi ei ole, voisiko sanoa rehellistä, koska siellä tosiaan silotellaan se maisema, että siellä aina on aurinko paistaa ja lumi on puhtaan valkea ja sitten on pörrösiä, siperiahaskeja, niin siellä tosiaan jää piiloon nämä kaikki, mitä ne koirat siellä tekee. Ja todellisuus on kuitenkin ihan toista, mitä siellä kennelissä on, ja se voi olla jopa matkailijoille pettymys. Tulee vielä ihan tosi paljon semmoisia ihmisiä, jotka on katsonut Disney-elokuvia, ja sitten se on se sinisilmäinen, pystykorvainen, pörröinen siperiahaski, mikä se mielikuva sitä aiheesta on. Sitten se mussarihommaa selittää se, että miksi tämä koira ei näytä käsillä ja täällä pitäisi olla lunta, mutta sataa vettä. No vaikkapa nyt se koiratarhojen siivoaminen on semmoinen, mikä tavallaan häivytettää sitten just sen markkinointimateriaalin kautta ja sitten myös siellähän on tiukat aikataulut, minkä puitteissa pitäisi ne safarit
alkaa ja loppua, mutta sitten jos joku koira ei niin kuin toimikaan niin kuin pitäisi, niin sitten sillä joutaa vaihtaa koiria tai joku kokematon matkailija voi toimia väärin tai näin, niin sitten niihin aikatauluihin tulee niin kuin muutoksia. Ja että sitä niin kuin tarvitaan sitä ennakkosuunnittelua, mutta sitten niin kuin tarvittaisiin niin kuin sen kaaoksen hallinta ja sietokykyä myös, että miten niistä yllättävistä tilanteista selvitään.